Ja kakkosradalla pikkuluokassa ajava Otso Tervonen kuplallaan 14.08. Ilman starttivaikeuksia kombinaattorin jälkeen. Näin tämä lähtö menee Tervosella treenipiikkiin. 11.718 päivän nopeamman aikansa lyö tauluun Niklas Katajavuori eskortilla. Katajavuoren aika parannus 11 sadasosa. Escort-kuljettaja radalla 1 on Pasi Itävalko, jonka tämän päivän paras kellotus 11.823. Ja Opel Kadett C-luokan Kadettille Kari Haapalainen on saanut ajan 13.101. Ja molemmat autot B-luokassa. Pasi Itävalkon Escortille tällä kierroksella ei aika parannuksia. Ja sitten jälleen kerran, hyvät naiset ja herrat, ykkösradalle laskeutuu Ville Oksanen Mustiolta. Moskovits Elite on joidenkin tietojen mukaan vuosimallia 1980. Ja tänään paras aika toistaiseksi 10.016, mutta Villeltä on totuttu näkemään 10 alituksia täällä Kiikalan lentokeskuksessa, joten seurataan tarkkaan mitä Oksanen on tehnyt tuon toisen kierroksen lähdön jälkeen. Näin lähdetään. Nyt tuntuu siltä, että Oksasen Mossessa on pieni mietintävaihe päällä. Tämä kolmas lähtö on selkeästi Villelle pettymys, aika 16 rapiat, mutta Kari Hermonen heittää päivän nopeamman aikansa Valiantille aika 12.085 ja 12 sadasosa parannus. Oksasen Ville Mossella oli siinä pientä murhetta puolivälistä alkaen. Toivotaan, että nähdään kuitenkin Ville vielä uudemman kerran kiihdyttämässä. Seuraavassa lähdössä Lappeenrannasta asti on saapunut Rauli Rautio. Chevy Camaro vuosimallia 87 ja tämän päivän pohja-aika 12.175. Morten Lindqvist tulee Espoosta, Camaro-kuljettaja. Tänään kellotus 11.432 ja vuosimalli kakkosradalle 72. Winpace nyt 11.460, ei parannuksia. Rauli Rautiokaan ei pääse nopeampaan aikaan, joten edelliset kellotukset jäävät voimaan. Kimmo Hurskainen radalla 1, tänään 11.202. Korvette-kuljettaja saa Chevy Monza-kuskin Lahdesta vastaansa. Rata 2, Marko Salonen, tänään 11.614. Tiukas vedä se Monza siellä Tukholmassa. Joo, niin. Näin Marko Salonen, Chevy Monza-kuljettaja kakkosradalla, pääsee parantelemaan 1/10 ja Kimmo Hurskaisen Korvetellekin 27 tuhannesosaa parempi aika. Jani Virtanen tulee Lahdesta radan 1 Vegalle tänään 12.326. Vesivehmaan jenkkaa lauleskelee Kari Liimatainen radalla 2 Dodge Chartissaan tänään aika 11.782.
Liimataisen startti kakkosen alla tuntuu olevan hyvässä vireessä. 11.641 ja 10 verran putoaa saman tien.